Kuinka venäläiset suhtautuivat teihin? Sitten olivat yhdessä kaikki. Yhdessä olivat kaikki. Oli Oli sopu, sopu. sopu, oli Joo, sopu, sopu oli. oli sopu. Paljonko ihmisiä kuoli? Oi, kuulisi. Ei sitä jaksa kukaan lukikaan. Oi. Kaikki posti yksin perintä, yksin kaksin jäivät perässä. Joo. Paljon. Kun oli taistelu Dubrovkassa, muistatko tämä? Dubrovkassa oli taistelu. Taistelu, Nevski Pietachok. No. Oliko siellä, tai näit? Siinä käy suu, käy Saksa Joo. suu, siinä Dubrovka. Joo. Se sama otis laskeita. Siellä oli sellainen kysymys. Oi, Joo. Siellä oli kauhistus, kauhistus. Kauhistus. Saksalainen meni Suomeen, meni sinne Dubrovkaan. Muistatko joulu? Ei ollut aika Etkö? enää Ei, muista. etkö muista? Oliko teillä radio, Oli. Ei sanomalehteä? ollut konsa radio. Ei ollut Ei mitään. konsa. Ai joulupuua on joka vuosi. Aha. Pitimme joulu. Kuusi, joulukuusi. Joulukuusi, joo. Joka vuosi on. Joo. Onko teille ruokavaraa kellarissa? Ei. Ei ole mitään. Ei. Mitä söitte? Pienpalainen leipä ei kaikki. Leipä, joo. Palainen leipä ei kaikki. Joo, joo, joo. Muistatko tänä päivää, kun teitä evakuoitiin? Ei, en muista sitä päivää. Maaliskuussa vuonna 1942, No, kun ilmoitin, että teitä evakuoitaan. No. Muistatko? Vaikuus. Vaikuus. En muista, en muista. Muistatko, kun kuljettiin Laatokan kautta? Laatokan kautta muistin, kun Joo. vietiin meitä. Mi milloin? Meitä vietiin, jää oli vielä, jää. Joo. Se oli vielä jää, että ei hukkunut autot. Ja sitten en perään meistä oli sitten autotkin hukkuut. Niin ihmiset hukkuut. Ihmiset hukkuut. Hukkuut, joo. Me olimme onnelliset, kun meitä vietiin pelastunut. Oh, ja sitten ihmiset jo autot hukkuut. Niin ihmiset hukkuut. Voi kauhistus. Oi, voi kauhistus. Oliko pommitus? Pommitusta ei ollut. Oli hyvä, kun astuit rannalle, mitä oli? En tiedä mitä oli. En tiedä sen, kun Laatokasta vietiin ylitse ihmisiä vankiloi. Ja sitten se Laatokan ylitse ajot ja ne vankit kaikki tappuivat. Meidän omat vankit kaikki tappuivat siellä Laatokassa. Oli hyvä. Millä tavalla pääsit Laptevmerille? Milloin sinä pääsit? Laptevmeri on Laptevmeri. Kuinka asuitte siellä? Kerro. 10 vuotta. 10 vuotta. Mitä söitte? Kalla. Vai kalla. Ei ollut perunoita, ei ollut mitään, vain kallaa. Kalla. Vain kalla, joo. Kasa kalaa. Kalaa kala, tänne siis ihan. Yhtä kallaa se. Kala. Oliko kala maukas? Ja paukasta. Oikein maukasta. Sellaista kun niinku leikat niinku vaikka tippurasva. Tai nelma. Se on suuri 18 kilon painuviin. Missä asuitte? Parakit olivat. Parakit, joo. Oliko kylmä? Kylmä oli kanssa. Jäät olivat seinässä. Mitä saatui vanhemmillesi?
Mikä? Vanhemmat, mitä olet? Vanhempi ennen joulut. Ennen joulut, ne kaikki haudattu. Haudattu? Joulut, ei joulut. Ja sisar? Sisar ja kaikki kuolit. Kuolit? Seitsemän päivää. Lähetti sieltä kotista ja seitsemän päivän päästä sisar kuoli. No, sisar kuoli. Sitten meni kuukausi, tuli äiti. Sitten kaksi kuukautta meni kuoli isä. Kaikki kolme perättäen. Me jäänyt Veikun kanssa kaikki. Siinä jää vielä, joo. Ja millä kielellä te puhutte? Venäjän kielellä pitää. Kesken? Kahden kesken? Veden kanssa suomi. Suomi. Eikö kukaan kielsi teitä puhumassa suomea? Ei. Etteikö pelkaa? Eikö pelkoa puhua suomea? Ei ollut. Akukalissa oli siellä suomalaisia, venäläisiä, mikä kanssa? Kaikenlaiset kansaa ja kaikki vastaan, kuka Venäjä, kuka Suomi. Muistatko jouluvuonna 1942? Joulu. Oliko joulu siellä? Mutta enää joulukaan, kun meitä veit. Ei, isä on näin joulukka ollut. Joo. Oliko teillä radiosanomalehti? Ei ollut radiokonsa. Oliko, muistatko voiton päivä? Voiton päivä, kun Saksa hävisi. Etkö muista? Milloin palasit kotiin? Me palasin pois 9 vuotta edin miehen kanssa. Aha. Ja 40 vuotta. Mm-hmm. Ei 40 vuotta. En muista. Muistitko päivä, kun Stalin kuoli? En muista. Etkö muista? Joo. Kun alkoi perestroika? Mitä luulet? En muista. Etkö muista? No, kiitos. Miksi et muuttanut Suomeen? Eikö kun naimisissa olin? Suomalainen mies olikin Suomessa. Heti täältä vietiin pois. Mm-hmm. Käiväräinen. He olitkin Suomessa. Heti vietiin Estoniasta pois. Mm-hmm. Sieltä Virosta. Mm-hmm. He olivat kaikki Suomessa. Ja sitten Suomessa tulit kaikki tosi ajettiin. Tuoti ajot pois Suomestakin. Mm-hmm. Joo. Taksto jo nyt Suomessa. Mitä sinä haluaisit toivota nuorisolle? Nuorisolle? Joo. Rauhaa, terveyttä ja menestystä. Paljon kiitoksia. Kiitoksia.